ymmärtäisi suomea. Pilsemin pitää muistaa, kenelle tekee työtä, eikä puhua pahaa isäntäväestä selän takia. Päättäni ratsasta Orionilla. Ja niin myös te. Ruupoilla, tehdään yritys. Älkä päästäkö hevosta karkuun. Tietysti. Niinpä tosiaan. Eivätkö rauhattomat sielut ole vieläkään jättäneet sinua rauhaa? Hei, mitä tuolla ikkunassa on tehty? Tuolla ikkunassa. Katsokaa. Jotakin valkoista. Ja se liikkuu. Ahaa. Pilasitteko maineenne täydellisesti? Tuskaani ei voi paeta. Ehkä se on ikuisesti osa minua. Ja kuitenkin, matkalla ollessani kaipasin jotain kotoisaa ja rauhallista.